minä olen Juha, minä olen Venäjältä. Ja miksi minä teen tätä videota? Minä en opiskellut suomen kieltä tosi paljon aikaa, koska mulla ei ole ihan aikaa. Koska minä opiskelen Moskovan musiikkiammattikoulussa, joten ei ole aikaa ihan. Mutta nyt on kesä ja minä haluaisin jatkaa minun suomen kielen opiskelemisen. No niin. Haluaisin sanoa, että minä opiskelen suomen kieltä nyt, koska minä pidän suomen kielestä. Mä en ole varma, että minä aion opiskella Suomessa poliittisen tilanteen takia, vain koska minä pidän tästä kielestä. Minä nyt katson Suomen videoita, Suomen historia, joo. Ja minä haluaisin ymmärtää paremmin tätä videoita. Minä voisi sanoa näitä videoita, joo. Kaikki kiitoksia paljon.